Markus tässä morjesta. Taas ollaan pyöräilemässä Ylläksellä. Nyt mulla on mukana täällä Hanna-Mari. Moi! Googleissa nyt tehdään tämmönen tuplamediaa, eli printtiä ja YouTubea. Eli Hanna tekee minusta jutun ja mä teen Hannasta YouTubea. Täydellistä. Niin, nyt siis ollaan tuolla. Joo. Joko mennään tässä Kesäkijärven vieressä tänne, joka tapauksessa mennään tänne. Joo. Ja tässä meillä on vaihtoehto, joko kierretään Kesäkitunturi ja käydään sitten tuolla Kotamajalla ja tullaan sieltä tänne. Joo. Tai toinen vaihtoehto on sitten semmonen, että ajetaan täältä Yllästunturin ympäri tänne Ylläsjärveen tullaan takaisin. Siinä on tietysti sitten semmonen, että jos me mennään tänne ja tullaan takaisin, sitten meillä on niinku tässä vaiheessa semmonen kauhea hinku, että me halutaan ajaa vielä lisää, niin me voidaan vielä ajaa tuolta. Totta. Niin, mutta silleen, että tätä mä nyt kannattaisin siltä kannalta, että se on niinku varmemmin kunnossa. Joo, joo. Et siis kun nämä huoltokelkat tulee täältä, niin ne ajaa aina tän pätkän. Joo. Niin se on sitten ajetaan ihan yhtä tiuhaa. Joo, mä kävin uuden vuoden jälkeen mä kävin ton Kesäkitunturin. Sillä on luomufatilla. Silloin se oli ihan hyvässä kunnossa, silloin oli ollut nollassa. Joo. Mutta nyt on se vähän... on heti, jos on nollassa, niin sit se on niinku, ja sitten kun nyt on tullut pakkasluunta, Jep. niin se voi olla, että se ei ole niinku kauhean hyvä. Toi on ihan hauska, mä en olekaan käynyt tälle talveen vielä tuolla Ylläsjärvessä. Joo, oli vähän vaikea miettiä, että mitä päälle, kun mä oon siellä luomulla ajellut, niin siinä tulee aina kuuma. Tästäkin tulee kuuma. Joo. Eli toivottavasti olet kerrospukeutunut. Olen. Joo. Olen. Et siis mä huomasin, että mulla on nyt jo kuuma. Joo. Et pitää varmaan fliisi jossakin välissä nykäistä pois välistä, mutta lähdetään katsomaan miltä toi tuntuu. Et toi järven ylitys on aina semmonen viive ja sitten se alkaa. Siinä sen huomaa, että siinä on kuuma, niin silloin pitää sitten vähentää vaatetta. Joo. Ja katsotaan sitten jokut kuvauspaikat sellaiset, mä otan susta sitten kuvaa ja mitä sun pitää kuvata, niin kuvaat. Toivottavasti et mun kaatumisia kuvaa. Mä yleensä kuvaan, että totta kaatumissahan on paras. Kaikki mitä tapahtuu jotakin, mikä ei ole odotettavaa, niin se on sitä YouTube-kontenttia. No se on. Mut joo, siis mulla on siis silleen, että periaatteessa mulla on GoPro niin pyörii koko aika aina. Joo. Ja sitten tossa akkua on rajallisesti tuossa 360 näillä keleillä, että mulla on 2 akkua sinne, niin sitä mä aina laitan välillä päälle ja välillä pois, mutta idea on se, että yritän saada 2 kamerakuvauksella kuvattua, niin sitten sen saa aina sitten vähän niinku... Se on miellyttävän näköistä katseltavaa. Joo, se on tylsää, jos se niinku on vain sitä samaa, saa vähän leikkauksia. Sitten tällä saatettua silleen, että jos näkyy vaikka poroja tai jotain, niin sen saa sitten jälkikäteen seuraamaan. Joo. Mut lähdetään järvelle. Ai niin. Otetaan vielä virrat päälle, niin on kevyempi polku. No niin. Niin sit varmaan jo opastettiin noiden nappuloiden kanssa. Joo. Eikä siinä ne alemmat nuolet, niin ne vaihtaa niin tässä joo, tuossa. Sitten jos sä haluat niinku silleen seurailla sitä, että paljon sä niinku käytät itse energiaa. Niin katsotaan. Pysähdytään. Joo. Niin, koska se on mun mielestä se mielenkiintoisin. Niin tässä tää nappi. Joo. Niin tällä saa vietyä näitä valikoita. Joo. Niin tossa on semmonen, toi näyttää sun mitä sä itse poljit ja toi näyttää sit sun kadenssin. Joo. Elikkä monta kierrosta menee. Joo. Niin jos sä yleensä siis on niinku energiatehokkaita polkea sille, että 80 tietä, missä 85, 90 sillä, 80 ja 90 välillä. Joo. Ja tossa sä näet watit ja sitten nyt kun tulin, niin ihan kävelytiellä niin yli 200 wattia. Joo. Eli kun mulla oli ne löysät renkaat. Joo. Sama efekti tulee sitten, jos meillä on pehmeä toi. Joo. Niin se niin verrattuna siihen, että ajellaan kesällä, niin se on aivan toista. No niin. Ja sen takia nämä sähköfätit on niin kivoja tälleen. Joo, mä oon kerran tällä ajanut. Mä otin tossa syksyllä, kun oli kiirettä töissä, mutta halusin käydä vielä ennen lumia ajaa kaikki reitit. Niin mä otan tosta sähköpyörää, että omalla luomulla ei jaksa ajaa niin kuin päivässä muutamassa tunnissa. Niin kävin kaikki tunturit, mitkä pääsi ja oli hauskaa. Nämä avoimet paikat aina silleen kylmiä. Sitten kun päästään metsään, niin se lämpenee niin kuin oleellisesti. Ei toi naamaan tuleva tuulikaan, vaikka ei tuule, mutta
ilmavirta ei samalla tavalla pystyy. Meillä sitten siellä todennäköisesti vauhti vähän hidastuu. Joo. Mennään täältä takaa. Ennenhän tästä päässä aina oikaisemaan suoraan tosta, mutta nyt on noin mökki. Mäkin olen nyt ensimmäisen kerran käynyt talvipyöräilemässä luomulla ja kyllä mä en ihan innostunut. Joo, se on vähän, se on niinku eri laji, täytyy sanoa, että se on aivan eri laji. Mutta kyllä mä oon pohtinut, että kesällä olisi kyllä, joskohan sais ton mun maastopyörän korjattua ajokuntoon, niin kesällä olisi kyllä kiva ajaa ihan luomulla, kyllä, varsinkin kapentirenkaisella. No joo. Riippuu vähän reitistä toki, mutta kyllä. osahan noista on tosi kivoja läskillä sen takia, että siellä on niitä kiviä niin paljon. On. Joo, mulla on toi niinku luomuläski ja sitten täysjousto maastopyörä kanssa. Joo. Niin kyllä mä sillä täpärillä oikeastaan aika paljon ajoin sitten kesällä, se on niinku paljon kevyempää. Mut sitten jos on yhtään niinku märkää vaikka alkukesässä, niin sitten se fätti on kyllä ihan iskemätön. Joo. Komeen näköiset on nyt noin tunturit tuolla. Toi on niinku tulessa. Nyt joutuu ottaa, joutuu ottaa kuvaa. Mekö 500 metriä ja... No niin, se on tätä, että... Tää on tuttua. Se on aina vähän riippuu, kenen kanssa on matkassa, niin kaikkien kanssa niin ei voi tehdä. Joo. Nyt mä hyödynnän Joo, tämän. hyödynnä kaikessa rauhassa. Onkin mukavan kovaa. Tässä ylätiellä näette, missä kävellään paljon. Joo. Niin nää on tosi tälleen alkutalvesta parhaat. Et lopputalvesta on parhaita, niin missä ei ole ollut kävelijöitä. Joo. Ja siellä on sitten niinku kukaan ei ole astunut läpi niistä. Joo. Sä lähet kun tykin suusta. Se on tää sähköpyörän ilo, että kun polkaisee, kun tää Bostin moottori, niin seuraa miten se käy poljet. Niin se antaa vähän lisää tehoa sitten, kun tää kiihdyttää. Niin. Joo. Vaatii aika superreiden, että luomulla lähtee noin kovaa. Joo, tää mun mielestä niinku helpottaa tätä niinku ajamista. Että se mitä on sitten katsonut se, että paljonko kultaa energiaa, niin en mä tiedä, onko siinä sitten ainakaan silloin kun yksin ajelen, niin mitään suurta eroa luomuun. Ainut on se, että ehtii ajaa pidemmän matkan. Joo. Et niinku, yleensä mulla on se niinku keskimäärin 150 wattia on niinku se niinku reissun keskitehot ollut. Niin se on se suurin piirtein sama, minkä sitä ajaa tolleen niinku pillarilla, niinku manuaalillakin. Onko watit sulle kuinka tuttu käsite niinku pyöräilystä? Ei. Elikkä joo, se tarkoittaa siis tehoa, minkälaisella teholla poljeta. Normi tämmönen niin kuin tavallinen pyöräilijä, niin se käyttää 100-200 sillä välillä niin kuin tämmöisellä niin kuin ei-kilpapyöräilijällä, tämmöisellä niin kuin harrastajalla kautta niin kuin työmatkaliikkujalla. Joo. Niin kuin hyväkuntoisella aikuisella. Joo. Jos sit mietitään sähköpyörää, niin tässähän niin periaatteessa voisi nyt mulle vaan 102 wattia, kun tälleen niinku rennosti poljeskelen ja mulla on avustus päällä. Joo. Yleensähän tässä kun tulee ajettua, niin tässä tulee nyt ajettua sen, mikä niinku mukavalta nopeudelta tuntuu. Ja yksin jos ajaa, niin yleensä mukava nopeus ei ole tämmönen. Vaan sit aika paljon kovempaa. Joo, kyllä. Niin mä oon sit huomannut, että se tehon käyttö, mitä mä käytän, niin se on tosissaan siellä 150 keskitehon nurkilla ja sit se vaihtelee niin kuin tietysti nollasta alamäistä, mutta on niin kuin tasaisella jostakin 100-400. Joo. Niin se on itse ihan sama, mitä mulla menee, jos mä ajan luomupyörällä. Joo. Mutta se, että mä vaan ehdin sit samassa ajassa ajamaan huomattavasti paljon pidemmän matkan, koska niin. vauhti on kovempi.
niin kun alamäessä ja tasaisella niin vauhdissa ei ole kauheita eroa, mutta ylämäessä tulee ihan merkittävä ero. No siinä varmasti tulee joo. Ja sit jos on semmonen, että on kauhean pehmeä, nythän tää on tosi hyvä tää pohja täällä. Mut joskus kun on ollut silleen, että on tullut paljon lunta tiuhaa ja se on kaikki ollut pakkasunta. Ja sit se ei aina, se uppoo se rengas tonne ja Joo. sit se on haasteellisempaa. Ja välillähän tää tulee nyt sitten aina näille, paitsi että yritetään teitä, niin tullaan ladulle, niin se on tää varoilta hiihtäjiä, niillä on huonot jarrut. Mä olen käynyt tässä nyt hiihtämässäkin, en ole siis hiihtäjä, mutta nyt täällä Ylläksellä on käynyt hiihtäjä, on todennut, että hiihto on vaarallisin laji. Kesällä alamäkipyöräily bikeparkissa ei ollut läheskään niin vaarallista kuin tuo maastohiihto. Joo, maastohiihto on oikeasti vaarallisin laji, kyllä. Kun ei ole jarrua, ei sellaista niin kuin, tälleen kokemattomana varsinkaan sellaista tiettyä kontrollia siihen. Että jos tapahtuu jotain äkkinäistä, niin sitten vaan silmäkkiin ja toivotaan parasta. Kyllä, ja sitten se on, tähän aikaan vuodestahan se ei ole niin paha, kun tää pohjakin on tämmönen pehmeä, mutta sitten keväällä, kun se on ihan jäässä. Joo. Mutta nythän sitten, kun meillä on ollut toi, mä en tiedä pitääkö tilastot vielä paikkaansa, mutta alkuun ainakin. Joo. Kun meillä vaihtui toi latujen kunnossapito silleen reittiyhtiölle, mitä on kauheasti parjattu. Maastottajalaisuustehtävien määrä laski. Aivan. Kun siinä muuttui sillä lailla, että noi reitit, niin ne oli niinku ennen mun käsittääkseni illasta ajettu. Joo. Ja se on keväällä, kun ne on niinku päivän sohjo ja illalla ajetaan, yöllä pakkanen, niin aamulla se on aivan jää. Joo. Niin ne muutti niin, että ne ajoikin niitä aikaisin aamulla. Okei. Jolloin se tuli niinku karheampi siitä pohjasta. No joo, sehän on paljon järkevämmän kuuloista ainakin. Joo, niin niin, kun sitten on ollut vähän välillä valitusta, kun ei niitä näy koskaan niitä koneita. Joo, no ei näy aamulla, on kyllä vähän hiihtäjiä, mutta sillä saadaan niinku turvallisimmat ladut aikaiseksi. Oi, tässäkin on kyllä hienon näköistä. Joo, mä just ajattelin, että nyt on kyllä niin. Mä mietin, että jos sä kävisit tuolla ja ajaisit niinku tänne päin ja mä ottaisin susta. Joo, mennään sitten vähän eteenpäin, se paranee. Näkyy toi tunturi siinä. Joo. No ootappa. Siis se täytyy melkein. Niin oliko se sitten tässäkin siinä? On yksi sitten. Mutta nyt me ollaan jo tässä sille, että tulee nyt noi linjat tulee. Linjat. Ajetaan tonne päin. Hei, mä tiedän mitä tehdään. Ajetaan tonne päin ja käydään kattoo tosiaan, että me saadaan paremman näköinen kuvauspaikka. Joo. Ihan noin niinku. Aina päästään takaisinpäin. Tästä on komea, mutta ei osu silleen, että saisit kuvaa. On aivan upea taivas. Joo. Joo, tää on tämmöstä, kun etsitään. Yritetään tehdä sisältöä, niin ajellaan sen mukaan, että löytyisi hyvä maisema. Ja sä haluat tietenkin semmoisen kuvan, missä musta niin saa jotain selvääkin, että tuossa on äsken saanut laajakulmalla kivaa, mutta kun tää tästä tulee käännös tonne, niin jos sais semmoisen, missä tulee tuolta tunturi takaa. Tänne vaikka ei mennäkään muuta kuin kuvaamaan. Pitäisi kyllä vähän varpaita. Vähän enemmän urheilla sitä lämmät niihin. No niin, tässähän alkaa olla. Tässä meillä on nyt kahdenlaista vaihtoehtoa. Joko niin päin, että otat, kun mä tuun täältä, niin silloin saa ton. Jep. Tai sit menet tonne ladulle seisomaan, silloin saa ton. Mua kiinnostaa kyllä toi kellostamuli. Joo. No mä ajan tonne niin silloin toiselle puolelle. Niin huutele, kun olet valmis. Joo. Saako tulla? Joo.
Joo, tule vaan. Ja tuu hitaasti. Joi. Joo. Saitko mä tätä uudestaan? No jos sä menet toiseen suuntaan, niin sit tulee vähän niinku sekin perspektiivi. Joo. Niin. Hyvä kun on hanki, niin on pyöräteline tossa. Joo, se on näppärä. Mä oon monta fillarikuvaa ottanut silleen, että Joo. laittanut noin seisomaan. Tuollahan on sitten tuolla Latvamäen suunnalla, niin siellähän on myös sellaiset hienot näkymät tänne tuntureihin. Joo. No niin, voidaan siinä mahdollisesti katsoa sit seuraava. Rauhallista polulla. Joo, täällä on nyt tämmöisinä päivinä, niin saa olla aika rauhassa. Sitten keväällä on vähän toinen meno. Joo, ja tossa oli kyllä Kyllä varmaan joku joulun aikaan tässä oli sakkia. Joo, oli aika paljon. Vaikka olikin kylmää. Siellähän oli plussa, niin oli siellä lämmintä. Joo, siinä kävi silleen niinku plussalla. Joo, se kävi plussalla ja silloin kun oli plussakeis, mä niin oottelin, että vitti lähteä ajaa. Mä lähdin sitten kun tuli ensimmäiset pakkaset ja oli tosi hyvä kyllä, mutta jäi matka kesken tuonne Ylläsjärvelle, kävelin 8 kilometriä. Joo. Näissä on tämmönen tyyppivika. Löytyy toi keskiö tuolta ja tippuu tuo eturatas. Joo, mä oon varmaan lukenut jostain Fatbike-foorumilta tosta. Joo, muuten tosi hyvä. Joo. Me eilen niin saadaan taas no niin, katsotaan, että mä vähän penkkaan. Joo, jatketaan sinne. Ja. Ja nyt tullaan sitten. Kesäkijärven parkkipaikka tulee ihan tuosta kohta. Eli niin ajetaan siitä niinku ohi tänne ja kohta meidän vasemmalle puolelle mennään sitten Kesänkijärven laajutaitosta Kesänkitunturin juuresta tonne Kesänkin Keitaan suuntaan ja siitä jatketaan sitten Latvamäelle. Tää on siis semmonen pätkä, missä saa katsoa silleen, silmät auki, tulee aika paljon kävelijöitä. Joo. Ehkä ei just tänään kun sanon, mutta yleensä tulee. Mikä avustus sulla on päällä? No, mulla varmaan meni pois koko avustus. Mä painelin jostain ja meni ehkä pois kokonaan päältä. Ei kyllä tullut. Joo, niin on mennyt. No niin, mä ajattelin, Kyllä tourilla, niin se on semmonen, että jos tulee pientä nyppylää, niin se auttaa sit niissä. Joo, mä olen tuntunut, että... Joo, toi off tai eko, niin eko on ihan jees, kun mennään niinku tasasta. Joo. Mutta jos tulee yllättäen joku pieni mäki, niin sit se ei auta kyllä yhtään siinä. Joo. Et sit pitää niinku joko vaihtaa kiireellä vaihteita tai... Niin, niinpä. Mutta toi niinku auttaa ne pikkuset. Ja sit noissa jyrkymissä mäissä, niin sitten se EMPT tai turbo. Joo, mistä sä vaihdoitkaan sitä nyt? Tästä. Siitä, joo. Okay. Joo, eli tosta menee alaspäin. Joo. Tossa vaihtelee sitä kanssa värit, että Joo. mitä ne on, punainen on tullut. Joo. Noin, mutta mä yleensä menen tuolla tourilla tälleen talvikelillä. Joo. Niin sitten siinä niin sit pidän sen verran pientä vaihdetta, että kadenssi pysyy hyvänä. Joo, jep. Niin sitten, silloin sitten jos silleen jännittää loppuksi hakku. Joo, niin Täällä nyt ei yleensä muutenkaan tarvitse, varsinkaan tämmöisellä polulla nyt. Mutta sitten jos sitä, niin sitten monesti käy niitä innostua, että jos mä kävis vielä ton, joo. niin sit se voi. Niinpä. Ja mä olen tuntemaan, että ei ihan hirveästi auta nyt, että lähtee reidestä. Joo. Joo, niin mä katsoin, että kun sä ylämäkeen hidastuit, että sulle ei varmaan oo. Joo, on aika pirteämpää kyytiä nyt. Joo, niin, kyllä se kummasti virkistyy. Kyllä. Sen tämän kanssa huomaa, että on aika paljon raskaampi silleen nostella, kun... On, siis tää painaa, mitä tää painaa, 27 kiloa, mitä tää on. Et sitten kun painaa 15 kiloa tai 12 kiloa, niin joo, ei tätä ihan olkapäälle heitetä oikein. Että... Ei, että tossa just yksi kaveri sanoi, kun oli mennyt tuon Hettapallaksen
Joo. sähköpyörillä, niin sanotaan seuraavalla kerran menee manuaalilla. Joo. Että, Joo. että kun siinä oli niitä kanto-osuuksia, niin Joo. ne on niin paljon helpompia sitten manuaalilla. Että... Mä oon mennyt sen sillä maastopyörällä niin kuin sieltä Hetaan päästä ja tuun Hietajärveltä alas sitten. Joo. Niin se oli kiva osuus, mutta sitten kun siitä Pahakurusta eteenpäin se on just vähän sitten sellaista. Joo, niin se varmasti on, että siinä on niinku se haasteellinen pätkä. Että Joo. sehän on tosi kiva se joo. toinen puoli siellä. Joo. Mut joo, No niin. jatketaan. Aha, täällä on joku kokoontumisajo. Hei. Oh. Niin ettei tuu vastaan tulijoita. No niin, ehti just viime tinkaan. Joo, heti. Moi. Kaikki kerralla. Ne tuli kaikki tosiaan kerralla. Joo, tulee tosi harvoin käytyä kesänkin keitaalla, kun se on tässä näin lähellä, näin kuin fillarilla kulkiessa. Että Joo. se on vähän niin kuin jää. Tää kerran pari talvista käy tarkoituksella, mutta Joo. muuten se on niin vieressä, ettei oikein tuntuu liian lyhkäiseltä. Nyt pääset ottamaan ilon irti siitä, että oot sähköpyörällä, laita vaan enemmän avustusta, niin alkaa pitkä ylämäki. Joo, tää kyllä tuntuu ilman sähköä aika. Joo, tässä tietäisi urheilleensa, jos ei olisi sähköpyörää. Ja tää on aika pitkä nousu. On, tää on niinku 1,5 kilometriä nousua. Kesken topakimman nousu, niin laitoinkin virrat pois. Joo. Vähän semmoista jännitystä. Piti Joo, säätää vähän niinku lisää tehoa, niin otin Joo, pois. ylöspäin, lisää tehoa, alaspäin vähenee. Vähän kömpelö tää rukkane. Joo, se on totta. Ja sitten tää ohjain, tässä on vähän turhan monta nappia. Joo. Noin niinku, jos miettii vuokrakäyttöä. Sitten kun tää on oma, niin tää on oikein mieleinen. Mutta noin niinku ensimmäisillä kerroilla niin tuli mullakin aika paljon huteja. Joo. Kun Shimanon moottoreissa, niin niissä on semmonen, tai ainakin mun siinä toisessa pyörässä, niin on semmonen pelkästään nappi, missä ylös ja alas. Joo. Niin siinä on niinku aika vaikea tehdä niitä virheitä. Joo, ja eihän siinä sitten kun tottuu siihen ja osaa sen käyttää, niin sen tuntee sormissaan, mutta... Joo. Nyt saattaa näyttää tuosta talvimetsältä, kun tuli puutoria tuohon vähän muutama päivä sitten. Mutta ei se vielä kauhean paksu tuo lumikerros niin kuin oikeesti ole, se on niin höttöä tuo, mikä tässä päällä on. No. Nyt meillä on vaihtoehdot, joko Lappamaja tai sitten lähdetään tonne Yläselän suuntaan, mutta Joo. eikä tästä pääsee nyt sitten kesängin ympäri, mutta ehdotan, että mennään tonne ja... Joo, mä vaihan hanskat mun vähän kevyempiin, nyt alkaa lämpö olla jo. Joo. Siinä on vähän ehkä tarkkuutta sitten tuohon ohjaamiseen. Joo, siinä kävi sellainen, että mikissä saattaa kuulua semmonen ei. Kun mä tajusin, että ei nyt lähti kokonaan ja just siinä on semmonen kinkemä, mistä... Niin, eikö virra kokonaan pois päältä? No siis jo tuli Vai tähän niin avustus? Avustus, niin että se off tuli siihen, että mä menin Joo. ensin siihen ekolle. Joo. Sitten että ei väärä suunta, sitten mä painan uudestaan sitä. Mutta ei vitsi. Onneksi se sentään ihan tyssännyt matka siihen. Joo. Se on onneksi on, että jos on riittävän pieni vaihde ja laittaa sen turbon, niin sillä pääsee siinä mäessäkin niin kuin lähtemään, että vaikka olisi jyrkkäkin, kunhan vaan pitoa riittää. Joo. Ja sellaista niin kuin reserviä on vähän tuolla reidessä sitten semmoista pikku tempasua. Mutta onhan tää niin paljon painavampi pyörä, että ei niinku pysty samasta puhumaan. Tällä... Ei, joo, et siis se on niinku silleen, että jos nyt menee tälleen sähköfillarilla ilman avustusta, niin se ei todellakaan ole sama kuin tavallisesta pyörää. Että siinä on massaa ja sitten ilmeisesti tuo moottorikin jotakin niinku kitkaa siihen kuitenkin luo. Joo.
kyllä se niin kuin on todella paljon raskaampi sitten ilman sitä. Että... Joo. Et se on niin kuin mun mielestä niin kuin se eko on aika lähellä sitä, että pyöräilisit normifillarilla. Joo. Sitten kun laittaa ton tourin päälle, niin sitten ne ylämäät alkaa katoamaan. Ja mä laitoin nyt tän EMTP, kun musta tuntuu, että mä en pysy sun perässä. Mä laitan tuossa yleensä mäessä, tuossa jyrkemmissä laitan turbon päälle. Mutta sitten jos on tuolla, missä on niinku semmoista vähän mutkikkaampaa, niin ei kannata laittaa sitä turboa. Koska sitten sieltä tulee niin paljon vääntöä, että se niinku saattaa niinku mennä vähän niinku... Varsinkin kesällä, niin kun tuolla kivikossa mennyt, niin se on melkeinpä vaarallinen. Joo, siinä jos silloin se on niin kova se teho sitten. Joo, että se niinku, kun se reagoi sen, kun sä polkaset, niin sitten se lyö siihen kertoimia päälle. Ja siinä saattaa just vaikeassa kohdassa, niin sitä niinku antaa kompetenssia sitten jalalla jo siihen. Kyllä. Ja sitten siinä on aika vääntö. Joo, että silleen tossa nyt, no viime kun kun menin tän Kesängin lenkiin, kun sehän on tuommoista aika kivikkoa toi. Mä katoin sen video, Joo, niin siinä siis niinku enimmäkseen tourilla. Just sen takia, että se ei tule liikaa. Et pieni vaihde vaan sitten, että niinku se menee niinku... Joo, siinä kivikkoa. Mä oon ajanut sen just luomufatilla kylläkin. Sillä oli tosi sateinen syksy ja ihan möyrin siellä. Sitten kun katsoin sitä sun videoa, niin siinä se näyttikin, kun oli kuivaa. Niin semmoiselta, että toi on ihan ok reitti. Joo, niin mä luulen, että se on varmaan, niin sit kun on märkä, niin se on oikeasti musta. Mutta sitten kun se oli tolleen kuiva keli, niin mä olin, että tämähän on ihan niinku jees, että ei se nyt kauheasti noissa Rovaniemen reiteistä eronnut siis niinku vaikeusasteeltaan. Että. Mutta kyllähän siellä paikoin oli aika sen näköistä, että jos siellä on märkää, niin se on sitten saa olla kyllä aika leveä rengas. Ei ollut muun taidoilla ja jaksulla ihan ajettavissa, piti tunkata välillä, että kun oli niin märkää, että niin menee tuolla ihan puolessa välissä rengasta. No ei sitä silloin pääse millään. Ei. En usko, että sähkösätilläkään, niin sit se jää niinku siihen kyllä se aika mutaan pyörimään vaan sutimaan. Jatketaan matkaa, niin ei jäädytä. Jeps. Se just tulee noin puut eteen, että muistelin, että tässä olisi hyvä kuvauspaikka, mutta ei se oikein. Tähän tulee. Me tullaan tähän takaisin vielä sitten, että se on todennäköisesti silloin sitten valoisampaa vielä. Meet vaikka eelle. Noniin, mä sanon mennä. Kohta taas mäki. Noniin. Kato, että sulla on avustusta ja valmiin. Lapukone, mutta eipä tule meidän ristiksemme. Vinkki seuraavaan ylämäkeen. Kannattaa laittaa turbo päälle. Pieni vaihde ja sitten yrittää polkea niistä niin kuin mahdollisimman tasaisesti ja hitaasti. Silloin niin ei tule sitä semmoista, että voi välttää sitä sutimista. Koska tämähän pysähtyy heti, kun tää alkaa sutimaan. Ja siinä oli vähän se pitää yrittää niin kuin pitää se pito siellä. Et näillä talvikeleillä. Tällä tasaisella ei ole ongelmaa, mutta ja eikä nytkään ole niin pahat nämä ylämmät tätä pinta, mutta sit kun on liukkaampia pintoja, niin pitää niin kuin saada semmonen hyvin niin kuin varovainen liikkuminen siihen ja silloin sillä isolla avustuksella saa aikaan sen, että pystyy ajaa hitaasti. Noniin, kiitos vinkistä, kokeillaanpa. Huomasin tuossa meinaan, että sulla oli sillä hilkulla, että jos niin kun lähti sutimaan, että pysähtyykö se. Siitä on sit vaikea saada jatkamaan, jos niin vaan laittaa lisää tehoa, niin se ei auta. Ja mä en ole kauhean nopea tämän tehon lisäämisen kanssa täällä. Sen takia kannattakin laittaa ennen kuin tulee jyrkempi mäki, niin suoraan turbo päälle. Ja sitten vaan poljet silleen niin kuin kevyesti. Noniin. Et hyödynnät sen sillarin. Täällä ei tarvitse olla
aina urheilua varten, voi tehdä myös niin, että pääsee näppärästi ylös saakka. Ja nämä on just näitä kikkoja, mitä ei niin kuin tiedä, kun ei ole kyllä, sähköpyöräilijä. Mitä sitten tulee, kun on kokeillut, niin huomaa, että tälleen kannattaa tehdä. Et mä itse mulla seilaa toi avustus koko aika niin kuin ylös ja alas täällä niin kuin sitten vähän niin kuin kelin ja jyrkkyyden mukaan. Mutta niin kuin se, että ylämäessä on tärkein yrittää se pitää pito. Joo. Ja sit pitää vaan olla niin sitten on joko hidas vauhti tai todella nopea vauhti, ne vaihtoehdot, mutta joo. Se kiihdyttäminen enää siinä niin kuin jyrkässä, niin se ei enää onnistu. Joo. Ja sitä tekee automaattisesti samalla lailla kuin kesäreiteillä, että ei kun vaan reidestä lisää voimaa sinne, niin kyllä se siitä menee, mutta kun ei se mene. Joo, se on just. Tää on tosi kiva tuossa kevät-talvella, tää on ihan paras silloin. Okei. Että tää on paljon ajettu ja silloin sitten kun on paljon lunta, niin noin se mutkissakin alkaa pikkuhiljaa noin reunat kallistumaan oikeaan suuntaan. Joo. Niin pääsee ajamaan aika vauhdilla silleen noita mutkia kanssa. Joo. Nythän tässä huomaa, että tähän reitin kunto olennaisesti laski, kun käännyttiin siitä Latvamäeltä tänne päin. Kyllä. Kun täällä ei ole niin yhtä paljon ajajaa, niin se heti vaikuttaa siihen. Ei pitäisi olla vaan paljon käyttäjää, niin sen paremmassa kunnossa nämä oli. Joo. Mutta mukavaa ajettava tää silti on. Tää on mukavaa pätkää. Tää on tämmöstä lepposaa. On. Ja pientä kumpuilevaa ja mutkaa. Tää reitti on paljon parempi talvella kuin kesällä. Joo. Kesällä tää väli on aika tylsä. Joo, niin tässä on paljon niitä pitkoksia ja sitten aika leveä toi. No niin, ja sitten. Noin. Mut kato, ei tää haittaa talvi. Ei, talvella ei haittaa. Joo. Ja se oli niin hidas kaatuminen, että mä ehdin vähän niinku no niin. Nyt pikkuhiljaa päästään talvipyöräilyn ideaan. Kyllä. Täällä ei haittaa, vaikka on turvalla. Kesällä se ärsyttää, mutta talvella vaan pudistellaan lumet ja jatketaan matkaa. Joo. No niin. Nyt ei vaan voi sanoa, että kukaan ei nähnyt. No, kato Joo. Näitä sattuu. Kyllä, ja näitä näkee aina polun reunassa tällaisia lumienkeleitä. Että katoppa se toissa talvella, se meidän Kukaksen ylitysvideo, niin siinä niitä oli. No niin, vertaistukea. Se oli kiva, kun silloin se meni sieltä ihan päältä. Joo. Niin sieltä tuli hyvä lasku alas, mutta sitten kun siellä oli sellaisia uria, niin sitten kun tulee sopivaa nuraa, niin sitten sitä lentää. Joo. On vähän harmittaa, että Johanna tuli mun perässä, kun oliko se saanut 7 kertaa, että onnistunut menee turvalleen. No siinä on ollut jo matskua. Mä 1 kerran sille oikein kunnolla, kun mä oli hyvin vauhtia. Joo. Tässä on kyllä niinku pieni sellainen ura aina välillä ja siihen kun menee, niin sit se haukkaa. No. Nyt mä jo vähän varmistautua, että täällä tossa just tulee tommonen vähän niinku spoori. Joo, kun nyt on vielä niin vähän lunta. Joo. Niin näitä ei vielä voitu kauhean montaa kertaa ajaa, niin nyt nämä kallistukset niin menee sinne suuntaan, mihin se pohja kallistuu. Joo. Sitten kun alkaa tulla enempi lunta, niin sitten ne alkaa pikkuhiljaa niin kuin mennä mutkasuuntaisesti. Mutta siellä reunassa, niin siellä on usein pehmeää. Joo. Varsinkin näin alkutalvesta tai tämä alkutalvea. Pyöräilykauden alkutalvesta. On, ja nythän on vielä tosi vähän luminen talvi ollut. Niin. Siinä oli kans joku mennyt. Joo. Ei tämä nyt niin. Ei ole niin pitää asennoitua niin, että tässä välillä kaatuu. Joo. Oi, ihana aurinko. Joo, sen takia mä ajattelin, että tullaan tänne, niin nähdään aurinko, kun tuolla meidän kylässä sitä ei näe vielä viikkoon. Olisiko kuvaustauko? Nyt on kaunista. Joo. Oi että. Oho. Kyllä nyt täytyy tässä. Kyllä tää on niinku silleen taas niinku voisi sanoa kuvan paikka. Joo. Vähän harmittaa, ettei tullut jalkamatkaan. Joo.
Täällä näitä videoita tehtäessä pitää pohtia, että jos saisi jonkun tommosen kuvaa, mistä saisi täällä thumbnailia. Aivan, joo. Se on aina semmonen, yleensä sitä innostuu niin tuosta pyöräilystä vain ja Joo. sitten unohtuu kokonaan semmoset, että... Ja sehän on aika myyvä tavallaan sille videolle sitten, on, että siinä kyllä on hyvä. iso merkitys kyllä. Ja sitten se, että pitäisi aina saada jotenkin... Mä oon huomannut, että se ei niinku riitä, että on pelkkä maisema. Joo. Usein, että siinä pitäisi saada fillaria mukaan. Sitten kun on yksin, niin sitten ei saa. Joo. Ja sitten aina pohdin, että pitäisi ottaa mukaan toi Niin, ja jalka. jalka, mutta ei sitä sitten kuitenkaan ota. No niin, onko siinä spotti? Siinä on aika hyvin. Mä voisin tässä ehkä ottaa susta vielä sille, että sun kasvoille tulisi toi auringonvalo. Niin siitä varmaan tulisi sitten kans hieno kuva. Tää aurinko jotenkin nyt ilahduttaa kovasti tälle. Se on kyllä jännä se, sitten kun sitä ei ole nähnyt niin hetkeen, niin se on... Kyllä, se on kuin ihme. Et vaikka niin kun on semmonen, miten nyt sanoisin, tämmönen niin kuin kirkas keli kuitenkin, ettei ole pilvessä eikä harmaata. Joo. Niin kyllä se vähän sit kun sen näkee, Joo. ja kun ei ole niin kuin muutamaa viikkoa nähnyt. Jos sä tulet sun pyörän kanssa vähän niin kuin seisoskelemaan tuohon, mä siirrän tätä vähän, niin tää ei näy siellä. Tehdään sillä. Vien tää tonne eteenpäin. Niin, siis haluat sellaisen, missä tulee niinku aurinko. Joo, aurinko tulisi sun tuolta. Niin mä ajattelin, että aurinko tulisi sun kasvoille. Että siinä, okay, että sä vähän niinku katsot aurinkoa. Joo, vähän katsot vähän niinku sinne aurinkoon, niin tulee sit semmonen. Se on kyllä niin nopeasti menee tässä, kun vähän aikaa säätää, niin aurinko on jo siirtynyt. Noin, kiitos. Hyvä. Mullakin on 2 kameraa mukana. Mä ajattelin, että jos hyytyy täällä, niin joo, se on vähän aina tälleen, kun menee näillä pakkasilla, niin sitten kun näitä videohommaa kun tekee, niin nämä akuthan hyytyy pakkasesta. Joo. Et sit se on vähän niin kuin kaksipiippunen homma, että pitääkö koko aika videota päällä, joo. jolloin se käyttää sitä akkua, jolloin se akku lämpenee siitä. Et se välillä sit saattaa, että saa enempi kuvattua sille, että se on koko aika päällä. Joo, totta. Kun sitten että sitä säästelee. Kuin että sitä säästelee. Kesällä on hyvä säästellä. Mutta näillä keleillä niin se todennäköisemmin niin enemmän saa kuvattua sille, että se on koko aika päällä. Sitten jos se välillä sammuttaa, niin sitten se akku kylmenee niin, että... Ja sitten se uudestaan lämmittää sen ja vähän niin kuin autoa käynnistellä. Joo. Ja siis se, että siellä on sitten niinku... Eikä se sitten, niin kun se pääsee liian kylmäksi, niin sitten se ei vaan enää toimi. Joo. Niin sulla on GoPro ja sitten tuo. GoPro ja sitten on tämmönen, ja sitten mulla on aina sitten tommonen järkkäri sitten matkassa kanssa. Joo. Tai toi nyt on enemmän oikeesti videokamera, mikä mulla on toi järkkäri, mutta sitten sillä saa myös stillejä. Joo. Mikä kamera sulla on? Se on toi Sonyn FX30. Joo, niin. Se on kai se niinku liikkuvaan kuvaan oikein. Joo. Se on tuolla kroppikennolla, että sit pystyy käyttämään noita keposempia linssejä. Joo. Että se FX3 nyt olisi sitten se oikeesti hyvä. Joo. Mutta niin se suurin ero on kennon koko ja sen myötä sitten, että millaisia linssejä voi käyttää. Joo. Ennen sitä jotenkin ei kiinnittänyt huomiota siihen mitään. Oli vaan se, että haetaan sitä parasta kuvanlaatua valokuvaan. Ja sitten totesin, että videossa se ei kuitenkaan se kuvanlaatu, niin se ei ole nyt niin jetsulleen. Niin sitten alkoi kiinnostaa se, että mikä olisi vaan mahdollisimman pieni. Aivan! Tai lähinnä, että mikä on mahdollisimman kevyt. Joo. Et nytkin mä jätin droneen kotiin ja kun mä turhaa painoa repussa, kun on niin kylmä, niin ei se saa kuitenkaan kunnolla kuvattua. Joo. Et välillä on dronekin matkassa. Joo. Taas. Kohta mennään taas. Heti tuli kylmä, kun oltiin paikalla. No, tuli. No, tule vain. Penkat niin pehmeät, ettei ihan uskalla väistää. Joo, penkat on sinne kun menee, niin sieltä tipahtaa. Joo. Ettei
Eikä se nyt tällä hetkellä ei oikein mahdu kahta niin kuin ajamalla ohi. Ei. No niin. Oi. Nämä oikealle olevat kurvit on vissiin mulle vähän vaikeita. Joo, sulla meni kai nyt vähän tänne pehmeän puolelle, niin... Mä vaan niinku fiilistelen, että vitsi täällä on hienon näköistä ja pujum. Mulla meni kesällä, me oltiin tuolla Pahakurun lenkillä pyöräilemässä ja mä menin siinä on niitä pieniä pitkospuuosuuksia. Joo. Menin siihen, sit mä katsoin, vitsi tuolla on poroja ja piu sinne ojaa. Joo. Suohon vaan. Noniin. Mutta tässä ei satu. Ei, se on niinku kesään verrattuna kivaa, että joo. Voi mennä silleen niinku rennosti, että joo. Antaa vain mennä. Joo, niinpä, mitä silleen lötkömpänä sinne menee, niin... Paljon enemmän sattui tuolla kesällä, kun menin tuossa Kellostapulin kurussa nurin. Ai kauheeta! Sattuko oikein kunnolla? No, kypärä meni vaihtoon. Joo. Et tuli semmonen sentin syvä klommo siihen kypärään, että... No onneksi meni vaan kypärävaihtoon eikä pää. Sit silloin olisi varmaan sinne jäänyt, jos olisi, niin ei olisi ollut kypärää. Joo. Joo, kyllä toi kypärä on niin kuin välillä kun täällä näkee, että ei ole kypärää jollakin, niin se on ihan kauheata. Se tuntuu jotenkin käsittämättömältä. Paljon kylmempi täällä kuin mitä oli tuolla jonkun aikaa sitten. Joo, kyllä. Tuntuu ihan niinku korvissa vähän se. Joo, oikein kunnolla viileni. Joo. Tässä on lämpömittari, että vois katsoa sitä, kun se heijaa. Joo, niin se menee tuonne. Ei ole ketään nuotiota pitämässä nyt. Hei. Onko se käynyt tuolla päivätuvalla koskaan? Siis olen ohi ajanut vain, mutta en ole koskaan käynyt. Joo, mä oon käynyt joskus. Sisällä. Joskus mä oon käynyt siellä tauolla, mutta joo, mennään kahvikeitaalle ja... Mennäänkö kahvikeitalle sisälle? Mennään vaan, jos se on auki. Mä sitä en tarkastanut. Joo, en mäkään. Siis se oli tuossa joulun aikaa, siinähän on myytävänä kyltti. Joo, niinpä. Mä en tiedä, kuinka ne pitää sitä, mutta siitähän sitten, kun menee vähän eteenpäin, sitten on aika paljon valinnanvaraa. No niin on, joo. Joo, tää on tosissaan selvästi niin pehmeämpi ollut tää reitti täällä. Nyt tänne Ylläsjärven puolelle tullessa. Mitä se oli tuolla Häkäslompolossa, missä on sitten enempi kulkijaa, se on pakkautunut, että nyt on vähän raskaampi poljettava täällä. Mutta ihan hyvä kuitenkin. Keväällähän nämä on sitten ihan mahtavia kevättalvella, kun nämä on kunnolla pakkautunut kun välillä plussakeliä ja se oikein menee kasaan ja sitten taas jäätyy. Kun lunta on paksuttu ja moneen kertaan ajettu. No niin, nyt on taas hienoa. Nyt on taas hienon näköinen. Tää taas GoProsta akku vaihtaa. Mut ei oo koskaan mitään pahempaa sattunut, vaikka onkin kaatuillut. Ei oo vielä. Eikä sitä voi pelätäkään, sillä sitä ei voi mitään ja siis se, että harrastaa. Mun mielestä se, että se missä ei kannata säästää, niin on kunnollinen kypärä. Jep, joo, sitä ei kyllä voi olla painottamatta. Et se on kyllä, että nyt niin kuin missä tahansa muussa säästää, mutta ei siinä. On tälleen numeroinut kaikki akut. Joo. Niin sitten kun ottaa tältä pussista, niin ei tarvitse olla missään järjestyksessä. Katsoo vain, että ottaa järjestyksessä niitä. Hop. Joo, siinä hiihdossa mua ne kaatumiset pelottaa enemmän ja mä oon siinä hiihdossa kaatuillutkin täällä. Joo. Tuolla aurinkotuvan pihassakin kaaduin ja menin ihan niin kuin naamalle ja siinä oli 30 ihmistä kattelemassa. Mutta voi ei. Jotenkin ei siinä. Siinä ne jarrut on vielä mulle mysteeri. Ne on vähän huonoja siinä, joo. Ja sitten se on, että kun eihän noissa murtikoissa, kun niissä on minkään sortin kantteja. Niin, joo. Niin sittenhän se on niinku, se lähtee liukumaan, jos on jäistä, niin no silloin oli just tosi menee jäistä ja siinä ei auta oikein mikään auraaminenkaan, kun on aivan jäällä joo. No ja tässä fyysisissä mäissä kannattaa tosissaan lyödä turpa päälle ja rauhallinen polkeminen, niin sitten ei jää jumittaa paikalleen. Kovin näyttää hiljaiselta täällä. Joo. Kiinnihän tämä suljettu. Ei kun jatketaan matkaa. Niin.
Just ajettu latupohjainen, melkoisen tommonen pehmonen ja ikävä ajettava. Se lähtee ehkä ajoin poikispäin siinä, niin silti mennä lähtee liukumaan. Se on pehmossa toi pinta. Tässä sillarilla se saisi olla tämmönen vähän niinku jäinen tarvitsisi olla, mutta tämmönen kova. Haasteellinen toi latupohja. Joo. Kun se on semmonen pehmo, niin se lähtee sitten niinku... Joo, se oli todella sellainen liukuva. Joo. Paikoin oli aika kylmä. Et se on jännä, nyt taas niinku mukavasti, nyt tuntuu melkein lämpimältä täällä nyt. Tuo inversiolla on ihmeellinen vaikutus. Mulla on, siis no riippuu, mutta mulla on kato tämmönen. Nyt mun moottori on lukossa. Se, niin sitä pystyy sillä ajaa, mutta se ei tule yhtään avustusta. Eikä sitä saa kukaan muu käyntiin. Eli se on juttelee mun kännykän kanssa toi. Mut kyllähän nyt muuten kannattaisi tietysti lukkoon laittaa, mutta täällä ei, meillä ei nyt varmaan sen takia, että tähän näköiselle, niin riski, että täällä katoaa, niin aika pieni. Noniin, sit lähdetään takaisin Näkäslompoloa kohti. Tunkkauksessa olen taitava, olen tätä harjoitellut. Mitä? Olen tunkkausta harjoitellut elämässäni, olen siinä taitava. Joo. Jes, sit lähdetään takaisin kotia kohti. Otapas aurinko vai Ylläsjärveen tänne, haluttiin me oltaan tonne päin. Niin, mä katsotaan kuinka pitkälle lähdetään, joo. Lähdetään takaisin päin, niin tää mieluummin siellä päässä lisälenkkiä, jos siltä tuntuu. Joo. Ai niin, jos haluat niin saada näkymiin paremmin tuon pinnalle, joka laitat valot päälle. Joo. Niin siitä mistä sä niin elää kohti sinne lamppuun. Joo. Siitä mistä sä niin säädät tehoja ylöspäin, niin pidä pohjassa sitä ylänappia. Noin. Noin. No niin, kiitos. Mennään sen tuossa alamäessä ihan kiva, että näkee ton pinta. Joo, näkee vähän noita syvyyksiä ja muita tossa. Onpas täällä nyt kylmä. Todella vilpaiselta tuntuu. Se on kun alamäkeä, niin ei sekin saanut lämpöjä päälle vielä, niin kun on joutunut polkemaan, niin sitten tulee tänne todella kylmää. Aivot jäätyy. On ihan järkyttävän kylmä. Mitä? Järkyttävän kylmä täällä. Niin on! Meinaa ihan sormia polella. Joo. Kunhan päästään tonne Ojalatvan ohi, niin sitten helpottaa. Joo. Taas. Niin kuin olisi kylmentynyt aika melkoisesti. On siis sormet aika jäässä. Joo, mulla on kanssa aivan, että mulla on yleensä nämä hanskat on niinku aivan riittävät, mutta joo. Nyt ei. Mitä laittaa noin rukkaset? Mulla on semmonen kädenlämmitin, haluatko toisen niistä? Semmoset. No joo, vois kyllä nyt. Jos sä avaat tän, niin mä kaivan paksummat. Joo. Toivottavasti toimii. Joka vähän puristellaan. Ja niin sen pitäisi. Joskus on kyllä ollut aivan semmosia tarpeettomiakin, että ne on jotenkin ei ole toiminut, mutta toivottavasti nyt. Joo, no mulla on kanssa semmoinen kokemus, että läheskään aina ei ole pelannut. No, katsotaan mitä se sanoo. Laitetaan tonne ja alkoiko ne toimimaan? en tiedä, mutta katsotaan. Nyt on mulla tässä verrokki, kun mulla on toisessa kädessä. Niin. Ei oo. Sä voit laittaa kyllä ne molemmat. Mulla alkoi heti lämpeä, kun mä laitoin nää. Oliko siinä kaksi? Mutta se on kaikki molempiin käsiin jo. Ei, siinä oli kyllä vain yksi. Käden lämmitin. Noniin. Noniin. Mä ajattelin, että se on niinku molemmille kädille. No katsotaan, jos tämä tästä alkaa lämpeä, mä annan sulle sitten, jos tämä tekee jotain. Tässä oli tästä tämmönen vähän lämpimämpi. En voi sanoa lämmin, mutta
mutta ei niin kylmä kuin Tossa oli todella kylmää. Oli, siinä on kato se, että kun oli alamäki, että ei niinku, ei ollut vielä kroppa niinku lämmennyt, Joo. ei ollut sitä niinku omaa lämmöntuotantoa, niin Jep. veti aika viileeksi. Joo, käytiin tuolla vähän jutustelemassa kahviossa. Sitä ei tule videolle. Eli lukekaa Googleista. Sieltä saa haastattelun nyt sitten selville, että mitä siellä puhuttiin. Joo, ottakaa sitten kun lähdette talvipyöräilemään tämmöisenä kylmänä päivänä, niin riittävästi lämmintä vaatetta matkaan, että ei tule sitten kylmä. Ihan fiksua olla kunnon rukkaset. Niitähän myydään sitten semmosia, mitkä saa tähän niinku kahvoihin semmoset lämpösuojat. Olen miettinyt, että pitäisikö hommata. Ne on kuulemma hyviä. En tiedä miten sitten kaatuessa jäikö käsi jumiin. Ehkä ne on niin löysiä, että sinne ei jää. Nyt taas kylmenee ilma. Huomaa, kun tuntuu meinaan naamassa. Varsinkin tälleen kun tää rullailee tälleen aika tasaiseen. Katsotaan, jos jossain on sellainen lämmin ja nätti kuvauspaikka, niin voidaan ottaa vielä semmonen yksi paussi. Joo, täällä vähän. Tasapainoillaan. Nyt jää kaikki hyvät kaatumiset pois videolta, jos mä menen. Pelkät kiljahdukset. No niin, nyt alkaa lämpenee, kun en tiedä lämpeneekö ilma, mutta kun se on vähän polkea, niin tässä! Tosta saa kato kuvaa. Tossa on Onko kyllä. sulla minkälainen objektiivi? Mulla on 85 kiinteä. Kyllä siitä varmaan saa. Kyllä se voisi onnistua. Rajailet sitten. Joo, jos sä menet oota hetki, mä otan kamera esiin ja sitten jos sä ajat niin kuin Joo, kun on heti jo mutka. Ojaa. No jos sä käyt kieppaseen tuolla ja tuut vastaan, niin Joo. sit toi näkyy. No mä teen tosta käännöksen tuolla. Tossa näet miten mutka tulee. Tässä Joo, on ihan. mutka. Joo. Näin. Yes. Eikö se ole kauhean paljon helpompi tälleen niin kuin valokuvaajan kanssa olla? Joo. Kun valitsee niin kuin valmiiksi näitä Joo, tämmöisiä- kyllä tää on niinku... Mulla oli vähän sellainen ajatus, että sulla on varmaan niinku spotit silleen aika hyvin tiedossa, mutta tää oli vielä helpompaa kuin kuvittelin. Joo, kyllä sitä itse aina katsoo silleen maastoon, että tosta saisi silleen kuvan, kun siinä olisi joku. Joo. Oliko siitä mitään hyötyä siitä lämmittimestä? Molemmat kädet lämpenee nyt saman verran. Okei. Et en tiedä, ehkä en usko. Niin. Ei se siis tunnu vaikuttavan millään tapaa. Jep, se on, mulla on ollut tommonen kanssa joskus. Mä heitin kenkää ja musta tuntuu, että tuli vaan kylmempi jalka, kun se teki kengästä ahtaan. Mene vaan eilen, niin mennään sun tahtiin. No niin, jaha. Nyt siellä on taas sopivia pehmeitä, kato eessä. No niin. No niin, nyt ei kaaduttu, mutta... Joo, se oli vähän pettymys. No niin, voi vitsi. Mä yritän ensi kerralla. Onneksi alkumatkassa saatiin vähän kontenttia. Joo. Oho, siinähän oli liukas. Mäkin menisin lentää. No niin. Liikaa jarrua. Liikaa jarrua. Joo, se on kato. Se on aina kaatukoja liian hiljaa. Jep. Tosin sitten voi olla, että jos menee liian kovaa, niin sitten voi kaatua pahemmin. Joo, siinä oli varmaan joku muukin painanut liikaa jarrua ja sitten mäkin painoin. Ja Joo. nyt siinä Joo, on se on tommonen... aika pehmonen tossa kohtaa. Siinä on tommonen ansa nyt. Joo. Meneekö mäkin siihen turvalle? Joo, jos vaan uskallatte, niin menkää vähän kovempaa nämä mäet, niin se jää joka pikku huoppaan sitten toi eturengas, että se ylittää ne. Siinä on
pienet pehmeät, niin niistä pääsee ohi. Tosin sit lentää komeemmin, kun on enempi vauhtia, jos lentää, mutta hyvin se ylämäki. Aika pientä vaihdetta ja rauhallinen tasainen polkeminen, niin ei olla sutimaan. No niin, tähän noudatit ohjeita heti. Joo, kyllä. Kyllä. Mä oikein ajattelin niitä ohjeita. Joo, eikä mennyt paljon paremmin. Meni, mutta se on kun on niin tottunut. Ei ihan eri tekniikka kuin kesällä. Joo, niin on. Se olisi todella hankala sillä luomulla, kun ajaa jalassa sen voiman, niin että luottaa tähän moottoriin. Mennään tonne Äkäsluontoon, ei lähdetä kiertämään, on niin kylmä keli, että se on vielä kylmempi tuolla. Että. Joo, kyllähän meillä tässä on jo lenkkiä. Joo. Ja alkaa hämärtyäkin. Talvi tämmöiselle säällä sangen riittävä. Kyllä, kyllä. Ja varsinkin kun on jo kaaduttu, kyllä. Niin on täytetty se velvollisuus. Kyllä, kyllä. Joo. No haluatko sä hurjastella vähän kovempaa? Mä voin hurjastella alamäen kovempaa. Niin oottelin mua jossakin. Joo. Ja jos tuolta oltaisiin kääntyy oikealle sinne Latvamäelle, niin sieltä olisi päässyt sitten kesän kitunturin ympäri, mutta nyt on kyllä niin kylmä päivä, että ei lähetä sinne. Aika silmät jäätyy päähän. Sellainen niin kuin jännä fiilis. On aika vilposta. Huhhuh. No, mutta kivaa tää on. Mut kyllä se semmonen 10-15 asteen pakkanen, niin aika paljon mukavampi on kuin tämmönen. On ollut kyllä 30 varmasti monessa kohtaa. No niin. Silmät jäätyy päähän. Kyllä. Huomaa. On se jännä fiilis. Kun pakka pitää auki ja sitten tulee toi kylmä virta, niin tuntuu kylmältä silmät. Ja kyllä huomaa, että sit rukkaset ei ole kauhean hyvät tässä, että ei saa tukea kahvoista, kun sitten tossa niin. Ja sitten tulee joku. Väistetään samalle puolelle. Joo. Vähän viilee. No joo, ja mä vielä kaaduin tuolla suolalla. Meni ihan märäksi. Ai, se meni ihan märäksi? Joo, siellä oli ihan vesi. No joo. Oi että. Niin, että siellä voi olla vettä tuolla vielä alla. No joo, se onkin ihan Sitten jo toinen juttu, se kaatuminen, jos kastuu. Joo. Sitten tullaan tänne Kesäkijärven päätyyn. Tässä on sitten muuten vessat, koska niitä iskee hätä. No, ne on kaikki nyt kodassa. Ei on tänne vettyttely laavullakin. Se kota on varmaan suosituitu nyt näillä keleillä. Moikka, tullaan pyörällä tältä vasemmalta ohitse. Tälleen talvella niin mä oon huomannut, että toimii paljon paremmin nämä ajovalot kuin kello. Joo, kyllä. Kun ihmisillä on pipoa päässä ja ne kuule. Joo, niinpä. On siinä Helkamassa semmoset, missä saa pitkät päälle, niin kuin tuossa peukalolla vaan, niin se on semmonen, millä pystyy jo kaukaa ilmoittaa niille, että täältä tullaan. Joo. Tätä hupun päähän niin ei ole niin kylmä, kun korvat alkoi jäätymään. No joo, kyllä nyt on taas aika kylmä. Ois pitänyt laittaa se laskettelukypärä. No jep. Eli lisätään tää näihin asusuosituksiin, että laskettelukypärä. No smartphone connection. Okei. Okei.
nyt onkin mielenkiintoista nähdä, että mitä tää tekee, kun ei ole kännykkäyhteyttä, että lyökö se tästä virrat pois päältä jossakin vaiheessa, kun tää lukko, ei uskalla nyt sammuttaa tätä, ettei käy niin, ettei pääse minnekään, kun ei olekaan näin käynyt. Toi on hyytynyt toi mun kännykkä. Ja sehän lukitsee tän sitten, jos tän laittaa lukkoon, niin jos ei ole kännykkäyhteyttä. Olet vastapäin. Jes. Lenkki on ajettu. Perinteiset talvipyöräilyt, loppu akut Mikeistä ja GoProsta ja 360 loppumatkasta ei ole mitään kuvaa, mutta tännehän me tultiin Ja vilpusta oli ja kaaduin pari kertaa, mutta aivan täydellinen talvilenkki. Joo, no pääsit vähän makuun mitään talvipyöräilyä. Tää on paljon parempaa sitten, kun ei ole näin paljon pakkasta. Ja nytkin se oli jo kivaa. Joo, ja nythän tuossa niinku väittää kylän mittarit, että olisi vain 20, mutta kyllä se 30 vähintään kävi tuolla matkan varrella. Joo. Kattelkaa, kuulkaas Googlesta, lukekaa juttua ja niin jos tämän katsoitte ensin. Joo. Morjesta.